Uutisvälineissä hyttysasioiden tiimoilta tiuhaan julkisuudessa esiintyvä hyttystutkija Reima Leinonen kertoo, että ihmiset ottavat hyttysennustukset joskus liian tosissaan, vaikka ne eivät. Tosiasiassa ole ennustuksia laisinkaan, eräässä tapauksessa ne ovat johtaneet jopa tappouhkauksiin. Kainuun elykeskuksen hyönteistutkija Reima Leinonen on tuttu nimi lehtien sivuilta sekä myös MTV-uutisten lukuisista uutisjutuista. Mies pääsee ääneen lähes aina, kun hyttysten ininä alkaa kantautua mökkikansan korviin. Syynä on se, että hän latelee faktoja hyttysten käyttäytymisestä eri säätyypeissä rautaisella. Ammattitaidolla Leinonen osaa kertoa kevään säiden perusteella muun muassa siitä, millainen hyttyskesä on luvassa. Kaikille hyttysgurun arviot ja kesän hyttysennustukset eivät kuitenkaan ole mieluisia. Leinonen kertoo, että hänen edeltäjänsä sai jopa tappouhkauksia. Eräs pieleen mennyt hyttysarvio nimittäin suututti lappilaisia matkailuyrittäjiä pahemman kerran. Hän oli sanonut, että hyttysiä tulee reilusti, mutta sitten tulikin parin kolmen viikon järkyttävän kuiva ja kuuma jakso, joka tiputti hyttysmassoja alas. Yrittäjille meni kuulemma tulot siltä kesältä, jengiä ei tullut, koska oli sanottu, että on paljon hyttysiä. Silloin sanottiin, että ei kannata tulla pohjoiseen, voi muuten käydä. Kalpaten, Leinonen pitää ihmisten suhtautumista asiaan erikoisena. Hänen mielestään hyttysasiantuntijan arvioihin ei pitäisi edes suhtautua ennustuksina. Emme ennusta yhtään mitään, koska meillä ei ole asialle laskennallista taustaa. Vaikka me kuinka tuomme esille, että hyttysmäärät ovat täysin säähän perustuvia, niin siitä huolimatta joillekin on sellainen ajatusmaailma, että kun kerran on ennustettu, niin sittenhän on maailmanloppu edessä, jos ei näin olekaan, Leinonen sanoo. Pian tappouhkausten jälkeen edeltävä hyttystutkija jäi eläkkeelle ja Leinonen otti hänen työn jatkakseen. Leinonen ei kuitenkaan itse ole saanut työstään yhtä rajua palautetta ainakaan toistaiseksi. Jotkut voivat sanoa, että heitä poistua horina, että sillä ei ole todellisuuden kanssa mitään tekemistä. Samalla tavalla olen heillekin kertonut, että tässä ei ole kyse ennustamisesta, vaan säätilaan liittyvien faktojen toteamisesta, kertoo Leinonen. Vaikka Leinonen on saanut olla satunnaisia huutelijoita lukuun ottamatta rauhassa, häntä ei rujo palaute huoleta. Minulla on paksu nahka, jos jollakin on mielipide asiasta, voidaan keskustella siitä, missä mennään, jos aletaan tulla iholle, siinä vaiheessa pannaan poliisit hommiin. Mielipiteistä saa Leinosen mukaan riidelläkin, mutta vihan henkilöitymiselle ei pitäisi olla sijaa. Inhottavaa, eikä siinä ole järkeä, se osoittaa vain vastapuolen tietämättömyyden. Esimerkiksi kaikki susikeskustelut menevät aina pois itse asian ytimestä henkilökohtaisuuksiin, ja se viha pyörii sitten siellä, jos joku tekee tutkimusta tai vastaavaa, hänet lynkataan. Koska yleinen mielipide on, että niihin ei saa hipaistakaan.